Kymi Sinfonietta on 33 muusikon orkesteri, jota ylläpitävät Kotkan ja Kouvolan kaupungit. Orkesterin laaja ohjelmisto ulottuu barokkimusiikista nykymusiikkiin, kevyttä musiikkia unohtamatta. Kymi Sinfonietan taiteellisina partnereina toimivat Topi Lehtipuu ja Jukka Perko. Orkesterikonserttien lisäksi Kymi Sinfonietta toteuttaa laajaa maksutonta yleisötyötä Kymenlaakson alueella. Kymi Sinfonietta tekee yleisötyötä suurella sydämellä. Me innovoidaan jatkuvasti uusia yleisötyön muotoja, ja tässä on keskiössä muusikoiden osaamisen, vahvuuksien ja kiinnostuksen kohteiden laaja kirjo. Yleisötyössä me tietoisesti toimitaan valitsimiemme arvojen pohjalta. Näitä on muun muassa tasa-arvo ja yhdenvertaisuus. Aina kun ihmiset kohtaa, on tunteet läsnä, ja musiikki todella puhuu tunteiden kieltä.